Luen Arto Boan hartauskirjasta Avaimet. Viikko 18. Mielen uudistus. Kirje roomalaisille, 12. luku ja 2. jae. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. On helppo mukautua ja sopeutua yleiseen mielipiteeseen. Vastakohtaisesti on hyvin vaikeaa pitää oma mielipide, kun muut painostavat ajattelemaan toisin. Roomalainen prefekti Pontius Pilatus johti oikeusistuinta, kun Jeesus haluttiin tuomita. Pilatus ei löytänyt mitään syytä, miksi Jeesus pitäisi tuomita kuolemaan. Itse asiassa hän halusi päästää Jeesuksen vapaaksi, kuten Luukkaan evankeliumi kertoo. Ison joukon painostus sai kuitenkin Pilatuksen muuttamaan mielensä. Hänen mielensä taipui ja hän teki niin kuin maailma halusi. Tämä on meille varoituksena. Historia kertoo monesti, että enemmistö on ollut väärässä. Hyvänä esimerkkinä lähihistoriasta on Natsi-Saksa. Toisen maailmansodan aikaan Saksassa yleinen mielipide oli se, että ihmiset ovat eriarvoisia. Mutta vaikka koko kansa olisi silloin ollut sitä mieltä, että juutalaiset ovat halpa-arvoisempia, he olisivat kaikki olleet väärässä. Enemmistö tai sen paine ei saa asioita muuttumaan oikeiksi tai vääriksi, vain Jumala voi määritellä sen. Siksi meidän tulee tutkia, mikä on Jumalan tahto ja uudistaa mielemme sen mukaan. Jeesus Kristus on oikeudenmukainen ja hän tulee jakamaan oikeutta viimeisellä tuomiolla. Siksi on parempi jo nyt uudistaa mielemme Jumalan tahdon mukaan ja palvella lähimmäisiämme tasa-arvoisesti ja rakkaudessa. Ilman Pyhän Hengen voimaa emme koskaan voi taivuttaa mieltämme Jumalan tahtoon, vaan maailman voimat ja vallat taivuttavat sen maailman tahtoon. Pyhässä Hengessä meillä on kuitenkin mahdollisuus tehdä toisin. Israelin 12 heimon päämiehet lähtivät tutkimaan luvattua maata. Jumala oli jo sanonut, että se on hyvä maa ja israelilaisille varattu. Mutta 12 vakoajan joukosta vain 2, Kaaleb ja Joosua, näkivät, että Jumalan avulla tuo maa on valloitettavissa. 10 muun heimon tutkimusmatkailijat toivat masentavia uutisia ja taivuttivat koko kansan mielen ajattelemaan heidän laillaan, eikä niin kuin Jumalan tahto oli. He kuvailivat, miten vahvoja kansat olivat ja kuinka korkeita muureja tuossa luvatussa maassa oli, aivan mahdottomia haasteita. Jumala vihastui tähän mielenlaatuun ja sydämen asenteeseen. Siinä määrin, että hän oli valmis tuhoamaan koko kansan. Ainoastaan Mooseksen rukous pelasti kansan hävitykseltä. Joosua ja Kaaleb kuitenkin säilyttivät mielensä Jumalan tahdossa. He halusivat uudistaa mielensä kuuliaisiksi Pyhälle Hengelle. Siksi myös heidän kertomuksensa luvatusta maasta olivat toisenlaisia. Kaaleb sanoi, menkäämme sinne rohkeasti ja ottakaamme se haltuumme, sillä varmasti me pystymme siihen. Kaalebin ja Joosuan mieli oli samassa linjassa Pyhän Hengen kanssa. Haluathan sinä uudistaa mielesi samalle aaltopituudelle kuin Herran henki? Ja mitä mielen uudistus merkitsee tänään sinulle? Se voisi tarkoittaa sitä, että älä katsele ongelmaa, vaan katsele häntä, joka voi ongelman selvittää. Älä kuuntele yleistä mielipidettä, vaan kuuntele Jumalan mielipidettä. Älä anna ajatuksesi mukautua maailman tapaan ajatella, vaan mukaudu Jumalan ajatusten mukaan. Ota tänään Raamatun sanasta selville, mikä on Jumalan tahto, ja tee sen mukaan, niin tulet perimään siunauksen.